Jaaha, tervetuloa seuraamaan The Darkest Dungeon ja jotain sinne päin. Tässä on nyt muutama kerran käynyt pieni upsidupsi. Tai itse asiassa kerran, mikä tappoi heti niin lupaavat sankarit, ettei ollut taivaaha tosikaan. Joten me jatketaan samalla linjalla, koska kaikki on uhrattavissa, perkele. Mä haluan nähdä, onko tää mitään uusia semmosia. Tuo Houndmasteri mua vähän hutsittais, mutta en mä tiedä. Stressileveli on... Jeesus Kristus ja Doggystyle Mary, että taas kaikki on niinku... Erittäin... Onks mä avattu muka kaikki jo nää? Ollaan. Saadaanko me ketään nyt tonne? Eikö meillä ollut dineroa saakeli yhtään tehdä asioille mitään? Well, shit. Tää hieno, kun et oo pelannut pitkään aikaa, unohda tämmösiä pikkirikkisiä pieniä asioita. No, ei sä oot muuta kuin... Ei se aut muuta, sitko lähtee vaan tämmöselle pienellä... Eiks nää on sama juttu? No. Jotkut does not involve camping. Okei. Okay. Ei kai sä oot mitään muukko ottaa... Mä en katso, että onks meillä yhtään semmoista... Paskan marjattaa ihan tuskaa. Ei se nyt auta. Fuck's sake. Se nyt on mitään muut sikko. Mentäisikö meidän 8 sapuskaljaa? Ehkä pari lapioa voisi olla ihan jees. Bleedingi. Once my against Horrors of Dark. Mulla on mitään kärryäkään, mitä se mahtaa tehdä. Onko se niin jotain kestopontikkaa tai jotain? Tuon mä tiedän, mitä toi tekee. Tää varmaan sitten toi... Niin, no. Ei mennä noin paljon, kun saatana tarvii. Oi paska, mä nyt... Oh. Mä ajattelin päivittää ton kamera jossain vaiheessa. Koska toi on vähän outdated juttu, ja sitä on vähän... Se on muutama kerran tehnyt pienen kakka. The halls of your lineage once familiar. Now, Oren. Okei. Nyt toi... Selvä. Janne Keskinen pystynyt tekemään mitä vaan. Ja turkulainen Tero pystyy tekemään kanssa mitä kivaa vaan, joo. Niin. Oi juman kautta näissä stressileveleitä. Perseen reikä sentään. Fuck me sideways. Mennään nyt tuonne päin sitä välistä. Niin. Mihin mä jäin? En mä muista enää mitä mä olin selittämässä. Keskittymishäiriö on hieno asia. Löydettiin minun ainakin jotain. Iik! Skeletors! Millais meni? Spooky, spooky, skeletors. Oh. Eat my holy light, you bastard. Mä haluan nyt trans... Siit vähän tommost... Ai se resistoitti. No se on kiva juttu se. I smite thee! Noin. Hyvä Tero. Oikein hyvä. Tässä oli... Tästä mä tykkään, kun tässä on semmonen... Täällä oli semmonen hemmetin hauska.
Noin. Just tämä. Se on niin hauska, kun se menee ja fittää välittömästi kaikki. Hei! Saatana, se kävi ihan oikeasti iholla. Oho, se olikin aika flyaus. Press this advantage. Haha. Give them no quarter. Joo, me annettiin lyhtää kolikoita. Be wary. Triumphant pride precipitates a dizzying fall. Noin, niin täällä on parempi mieli. Mä otin ihan liian vähän suihtuin mukaan. No ei se mitään, kun me saatais myös... Kun me nyt saatais edes... jotain irti, saat me voidaan sit kyllä niinku sellainen flee, en mä tiedä saadaanko me pitää edes sit se mitä me löydettiin, mut tähän tuli pieni semmonen upsidupsi tähän hommaan, niin ei voi mitään. Oho, se oli mahtava isku. Se oli vallan käsittämätön isku. Sitten Tero näyttää. Fuck me sideways. Beast pile. Mä en ole varma, että... Mä voisin periaatteessa ottaa noita... näitä äijii muutama tähän. Nää aiku noin löys, niin se periaatteessa ne löys aina takas ja kaikkea muut jännää. Just tätä. Näyttää siltä, että onni on meidän puolellamme. Toistaiseksi. Hei! No ei se paljon auta muuta, kun mennä sitten tuo 90% kaikista huoneista, niin... Tonne päin sitten se luulisi olevan 90% sitten jo. Huono lootboxi, ei ollut saatana mitään. Even the cold stone seems bent on preventing passage. Onneksi oli... Onneksi mä otin pari lapioa mukaan. Mä tiesin. Vanha Minecraft. Yes! Voi ei! Niillä on Doomsayer. Festering fear consumes the mind. Haist paska. Kusipää! Mä tarvan oksentaa teidän päälle. Ihan vaan niinku, koska mulla... Fuck me! Antakaa nyt helvetti mun tehdä jotain. Te, saatanan kusipäät. Mutta jospas lyömään tota, mut se ei... Ota sitä ison kanssa, tästä Tero näyttää saatanaa. Närhemuna perkele kaikille. Hyvä. Lyökää nyt joku sitä, että saatte takaisin. Oi vittu. Tää ei ole lainkaan hyvä homma. Eikö lyökää nyt sitä saatana? Mä piti tota käyttää, kun se on aika... Mä haluan päästä tosta eroon mahdollisimman äkkiä. Syö mun ketjuani, saatana mulkku. Hyvä. Onko sun mitään, mitä me voidaan käyttää? No eipä kai, saatana. Heitetään nyt tohon, koska toi on hiukan ärsyttävä tuolla perässä. Tero, tee parhaas. Jessus, se on muus. Mitäkä kauhean... Mitenkään kauhean innoissa ne sit asiasta on, mut... Satana kusipäät. Vittu, kuolkaa nyt jo. Joo, me lyömään sitä vaan. Hyvä. Kusipää sait saatana takas. Yes! Kuole. Hei, näpit irti mun koirastani. Jos me se... Mitä?
Mitä? Wailing, gasping, taken over the edge into madness. When heroes can take the stress anymore, they become a behavior that changes. Oi paska. Mä en ottanut sitä pulloa mukaan. Voi perse reikä. Oi pyllyrako. Mä annas kun mä mietin vähän aikaa. Ei ku saatana. Nyt tosta eroa täytyy päästä ne pois. Jes. Toi oli kaikkeista vaarallista tuolla taustalla. Jee. Lyö takas. Lyö. Lyö takas. Slowly. Tai kuolet. Tämä ei käy. This is how a life is taken. Voi helvetin pyllysentä. Voi hitto, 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 hitto. Ei se nyt auta. Mä en ole nyt pakko yrittää. Ei, mä menin väärään suuntaan. Perse, mun piti mennä tuon. Tää ei nyt toimi taas tänään. Jumman kautta, ihmiset. Ai vitsi. Mä arvasin, että mun olisi täytynyt. Ai, okei. Tero on niin näppärä jätkä, että se pystyy ihan mihin vaan. Turkulainen Tero. Tekin tarvitset elämäänne sellaisen. Vittu. Oi kikkeli. Spooky, spooky, skeletons. Toi näytti semmoselta, että se kaipaa iskua. Edelleen sä kaipaat enemmän kuin kukaan muu. Mä haluun noi takimmaiset tuolta, noi ampujat pois. Tero nyt menee vetää tuon etumaista. Tappaa sen niinku heti. Tero is my favorite now. Noni. Saatana. Oi perse! Mä huomasin nyt vasta, että me jää mun, yksi mun rakkaista hahmosta, ne rupeaa leppiä dyödä tätä menoa. Onks se nyt vaikka sen päälle, kun siitä ohi mennä? Mun täytyis päästä nyt hiilaamaan. Jollain piru konstil, mut toi... Otetaan toi tosta etumaisen pois. Antakas mun... Juu. Älkää saa... Itse asiassa muuten... Mä yritän saada tonne. Tosta nyt vähän. Saadaan se stressileveli vähän pienemmäksi, mutta sulla on parempia hiilejä. Jei! Saatiin edes vähän takaisin, koska... Tää rupesi nyt ihan vähän... Aha! Saat takaisin, saat... Noniin, se veti sitä lättyä sit just sen verran, kun... Mun olisi täytynyt miettiä tää... Eikö ei ole niin, kun ei ollut rahaa? Pudottaa stressiä. Mä olisin voinut ottaa joku satana pikaryhmä sieltä kärryistä ja satana niin edelleen. Satana kusipää kuolee. Judgment, satana! Seize this momentum. Push on to the task's end.
Jes. Toi... Mä oon kautta, mä otan hiukan riskiä tässä hommassa kyllä. Ai! Mä unohdin saan. Oi juma. Oi helvetti, sillä alkoi kuukautiset. Nykyään miehelläkin voi alkaa kuukautiset, kuulla mä niinku... Älkää välittää mun sanomisestani mitään. Mä tiedän, että mä en ole joskus puolustelemaan totakin sanomista ihan varmasti. Koska maailma on nykyään sellainen. Tää pitäisi olla tyhjä huone. Jee! 90%, meitä jos sit painaa ei muuta kuin ton sit takaisin vaan ja kauheat nakkii. Oi hittoin pirujen kevät sentään. Mä nyt toivon, että toi 90% tulisi valmiiksi. Hyvin äkkiä, että me voitais vaan niinku... Me voitais vaan niinku yksikertaisesti niinku... Mä en valmistautunut yhtä. Otettiin toi. Me niinku yksinkertaisesti me niin... In radiance may we find victory. Please. A fortune hey. Waiting to be spent. Erittäin hyvä homma. Eks me ollaan melkein siis, me ollaan 90% ollaan jo menty läpi. Ei se muuta, mutta toi... Kyllä. Mä olen sitä mieltä, että kyllä tässä vedetään nyt pieni kuule. Hei, miksi mä etin Joo. Ei, mä en voi hiila tolleen. Haluatko vähän... Ei, okei. Okay. Whatever. Matka jatkuu ja paniot soi. Sitä mä en huomaa... Ai. Sitä mä en huomaa yhtään katsoa, onko meillä yhtään soihtui. Meillä ei enää yhtään soihtui. Fuck me. 90%. Noni, yes. Luojan kiitos. Mä palaan Hamlettiin. Mä en halua tuota viimeistä men, koska... Mä olen oppinut mun typeristä virheistäni. Ja... No niin, yes. Hei, me saatiin vähän rahaa takaisin. Mä menen avata näitä. Näitä ei vissiin tarvitsisi avata. Mut mä olen niin dikki, että mä haluan nähdä... Hyvä. Klepton prone to stealing items. Kuulostaa hyvältä. Kikkelisentä. Masokist. Irrational. Nää jätkät täytyy saada huilaamaan. Ja me lähdetään... A fever of willful determination sweeps through the barracks. There were fearsome lot crooked teeth. Hie. Mä ajattelin, että jumala, että nyt meitä syytetään jostain, että jos mistä saatana... Koska... Stuff happens. Toi haluu varmaan jonnekin tänne. Me ollaan nyt... Sinä pysyt siellä, kunnes sä voit hyvin. Mua ei kiinnosta, kuin pitkään se joutuu siellä olemaan. Onks meillä ketään muit semmosia, ketkä tän haluais? Hyvä, sä pysyt siellä, kunnes... Sä menet siinä, kunnes jotain... Koska noi stressilevelit on semmosia, että hui helvetti sentää. Jes, mä en tällä kertaa topa. Koko saatana ryhmä. Huhhuh. Give me more scars. Jumalauta. Mutta mä oon ollut Matusvare, tää on ollut
The Darkest Dungeon me tullaan näkemään tulevissa videoissa. Se on moro.